Moi Savonlinnasta. Mä oon Pirkko, toiminnallisen taiteen ystävät ry:n puheenjohtaja. Yhdistyksen tarkoituksena on edistää toiminnallisen taiteen keinoin lasten, nuorten, aikuisten ja perheiden hyvinvointia ja yhteisöllisyyttä, erityisesti myös kotipaikkakunnalla, täällä Savonlinnassa, tässä lähialueilla ja valtakunnallisestikin. Me osallistutaan erilaisiin tapahtumiin klounerian ja tarinateatterin ja esineteatterinkin keinoin ja muiden taiteellisiin menetelmiin, mitä ikinä nyt tässä vielä vaikka treenataan ja harjoitellaan matkan varrella. Terve! No, moi! Moi! Tulitte sitten mukaan kuvauksiin. Joo. Haastattelemaan, niinkö? Ai jaa. Ketäs te oikein ootte? Tuottaja toteuttaa kulttuuritilaisuuksia, produktioita ja esityksiä. Vuokraa hallinnoi, kehittää toimintaansa sopivia majoitus- ja toimintatiloja taiteellisesti inspiroivissa ja luonnonläheisessä ympäristössä. Harjoittaa tiedotus- ja julkaisutoimintaan sekä järjestää niihin liittyviä tilaisuuksia. Suunnittelee, koordinoi ja johtaa tarkoitustaan edistäviä hankkeita. Järjestää jäsenilleen koti- ja ulkomaisia taide- ja kurssimatkoja. Kehittää verkostoja omaa toimintaa sivuovien yhdistysten, yritysten ja muiden toimijoiden kanssa. Toimintasta tukemiseksi yhdistys voi järjestää maksullisia konsertteja, tarinateatteriesityksiä, esineteatteria, klouneria, kursseja, leirejä, luentoja ja matkoja. Jos te vielä aloitte olemaan kiinnostuneita tästä yhdistyksen jäsenyydestä, niin yhdistyksen varsinaiseksi jäseneksi voidaan hyväksyä henkilö, joka... Mitä? Mikä? Oh.